Jukka, ääntä saa vaat chatkaraa kanssa, siellä ei kannata ekolla. Mihin mä sitten menen? Remember folks, efficiency is clever laziness. Perkata vittu. Mistä oli saatu? Ne on geissas. Käy vittu mun geissas. Yks on karaokessa. Yks on keissassa ikkunassa. Vittu karaokessa. Aiku, pispa. Tu mä en ymmärrä mitä te puhutte. Karaoke on P. Varo toinen on siellä ikkunassa. Älä liikku siitä. Kato ovi sun oikealta, se saattaa tulla sieltä se aiku kanssa. Nää ikkunaa tässä mun vieressä. Niin. Toi jukka yks dronee lattialle. Herra se dronee karaoke. Herra se dronee karaoke. Voit tunnata se, jos yrittää dronee tässä. In the window. Tän tän peak, Kertaa keissä. Jukka innostui tosta. Toi oli tyylikäs. Toi oli tyylikäs.